Meidät seinään.
Englanniksi hän kertoi, että Nikolille oli lapsesta sanottu, että kaikki, jotka kuuluvat paljon tämän sanan, olivat ihmeessä. Mutta Maria jätti sydämme, että kaiken pitää tapahtua, jotta sydämme. Hänen toisivat kiittää ja ylistää Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Als je even zwaait, laat ik je met rust. Wil je wel kijken? Wil je wel even kijken? Dan laat ik je met rust. Zwaaien, zwaaien. Oké. Okay. Kerrottu tänä syksynä. Ja ihan yhteisesti. Hyvää joulua. Kiitos. Ja haluaisin kehua teitäkin ja kyllä kehumisten aihetta on. Te olette hirmuisen innokkaita ja reippaita ja aina valmiita lähtemään hommiin mukaan. Ja kyllä löytyy sitten tehoa ja toimintaa, kun on sen aika. Et siis oikein hieno porukka myöskin tokalla. Ei jää yhtä huonommaksi ekaan. Näin se täytyy olla. Ja ensimmäisenä Eeva Dankarts.
Rause. Hyvää joulua. Milena Kärjäinen. Ai, se tulee tännekin päin. Voi kiitos. Mulla ei ole 3 kertaa tullut tolleessa. Miten se kävi kysymään? Että lehdissä, että miten se on. Mitä se kävi? Epistä, ettei hän saanut mitään. Mieluiten se kysyi jotain jouluhommaa. Hyvä. Että siellä on ollut eskarihan. Rahtas. On? Joo. Noin. Pestiin liian puhtaiksi ne hiukset sitten. Tässä laskut. Ihan tosi hyvä. Opetodistus. Jäljellä.